Eikö nyt olisi tarkoitus vähän katsella tänään meikäläiselle postissa tullutta Ultimate 64, minkä tilasin silloin jouluaattona, kun hetken aikaa ennakkotilaus oli auki. Ja tämähän on aika itse asiassa mielenkiintoinen vehje. Yllättävän toimiva. Odotin, ettei tällä toimisi oikein mikään vielä, mutta yllättävän hyvin tällä asiat kuitenkin jo toimii. Ja tuossa pyytelin Facebookissa Commodore Finland-ryhmässä vähän ideoita, mitä tällä nyt ihmiset haluaisi katsoa, niin käydään vaikka niitä pelejä tässä läpi ja katsellaan noita asetusvalikoita vaikka. Eli tähän menee menuun, kun painaa virtakytkimen paikalla olevaa painokytkintä nopeasti, niin tämä menee menuun. Ja näpä sieltä vaikka tuonne juureen, niin näkee, että siinä on 3 USB-reikkää, USB 0, 1, 2 ja 3. Ja sitten on verkko, mitä mä yleensä käytän tätä, niin kuin tuota Ultimate-moduuliakin, niin mä käytän verkon kautta Telnetillä, niin mä demoon sitäkin tässä, mitä etua siihen on tähän valikkoon menemisen sijasta. Ja F2:lla tutusti aukeaa asetusvalikko, mistä löytyy kellon asetukset. Siinä ei mitään ihmeellistä. Sitten Softa IEC Settings. Tämä on vähän samanlainen laite kuin SD2 IEC. Vähän samantapainen toiminnallisuus. Ja täällä on myöskin printeri, että jos haluaa printtailla 64 tulostusohjelmilla jotain, niin ne saa PNG-kuviksi tulostettua. Ja sitten täältä löytyy Ultimate 64 spesifiset asetukset. Ja tässä nyt lähinnä varmaan ihmisiä eniten kiinnostaa tämä scanlineit. Mulla itsellä on pois nyt päältä, koska mä olettaisin niin, että YouTubeen pakkautuu huonommin tai paremmin. Mutta laitetaan nyt päälle, että nähdään miltä se näyttää. Ja kun painaa runstoppia tältä valikosta pois, niin se asetus aktivoituu. Ja tämä ainakin omalla kohdalla, tämä näyttää vastaa nyt enemmän tätä mun CRT-monitoria, tämmöistä Sonyn PWM:ää. Niin toi enemmän vastaa nyt sitä toi kuva noin scanlineit päällä, mutta on vähän semmoinen, että tykkääkö niistä vai eikö niistä tykkää. Ja sitten tässä on emolevyllä on kahdelle oikealle sidille paikat, niin tässä on ykköskannan osoiteavaruus, että missä muistiavaruudessa se näkyy siellä. Ja mä nyt on tähän laittanut, tai muuta taaskin tätä asetusta, että se ei ole nyt niin kuin oikeassa koneessa, vaan laitetaan tänne samaan avaruuteen nyt sitten useampikin sidi. Eli nyt tätä ykkönen ja kakkonen soketti, nämä kaksi sidipiiriä soi samaan aikaan. Eli molemmista kuuluu ääni. Ja mulla on ykkösslotissa 8580 tyyppinen piiri ja kakkosslotissa 6581 tyyppinen piiri. Mikä on vanhempi ja toi 8580 on uudempi, uudemman sidimallinen. Ja vähän noissa peleissä ja demoissa nyt riippuu, että kummalta äänet kuulostaa paremmilta. Varhaisissa peleissä, demoissa, niin tätä 8580 piiriä ei oltu vielä suunniteltu. Eli silloin on luonnollisempi valinta on toi vanhempi piiri ja uudemmalla tavaralla uudempi. Ja osa ihmisistä tykkää enemmän vanhemman soundista ja osa uudemman. Ja siinä on vissi ero, jos osaa kuunnella. Sitten tämä Ultisid meinaa ilmeisesti Ultimate emuloituja sidiä. Ja mä laitoin nämä nyt eri osoitteeseen täällä avaruudessa, että ne ei lähde soimaan sitten samaan aikaan. Ja sitten täällä niin kun kumpi halutaan vasempaan äänikanavaan, mä oon laittanut ton ykkössidi eli 8580 ja oikeaan kanavaan kakkossidi eli 6581. Ja sitten tässä on säätöarvoa värikellolle. Parts per million, eli voidaan pikkasen hienosää tästä kelloa, ja sitten kroman viiveillä, ja tämä ilmeisestikin vaikuttaa vain analogiseen ulostuloon, ja mä en ole ollenkaan nyt vakuuttunut siitä, että miten paljon tämä yleensä vaikuttaa, että jotain tuossa kuvassa tapahtuu, mutta vaikea sanoa, ehkä tämä ei vielä toimi kunnolla, tai ehkä tuo mun monitori on sen verran fiksu, että se osaa korjata tämmöiset poikkeamat automaattisesti. Oli miten oli, niin no se on mahdollisuus hieno säätää sitä kuvaa ehkä joskus jossain vaiheessa. Seuraava valikko täällä on tuttu Ultimatesta jo. Ultimate 64, eli siis mitä moduulia täällä emuloida. Ja täällä on nämä tutut, mitä Ultimate 1.5.4.1 Ultimatessakin on. Mä nyt käytän Nonea, koska mulla on pieni epäilys, että tämä vaikuttaa, tämä valinta toimivuuteen. En ole ihan varma, mutta olen tätä nyt ajanut ilman mitään.
Sitten Final Cut 3, jos haluaisi käyttää, niin täällä saa välittää, että meneekö se siihen graafiseen käyttöliittymään vai suoraan basickiin. Mikä on ihan näppärää, koska se on aika turha se graafinen käyttöliittymä siinä. Sitä että voisi valita kerran rommi. Jos haluaisi vaikka Jiffy-dossia jostain kumman ihmeen syystä ajaa tässä, niin sen saisi tuosta päälle. Sitten REU, eli lisämuisti ja REUn asetuksia. Ja tässä on uutena ominaisuutena, että voisi niin kuin REUn esiladata koneen käynnistyksessä. Eli jos vaikka pelaa jotain peliä, mikä lataa REUhun, niin täällä voisi valmiiksi ladata koneen bootissa ja RAMia valmiin. Tai vaikka jos koodaisi demoa tai muuta ja käyttäisi tuota REUta siihen, niin sen saisi koneen bootissa automaattisesti latautua. Ja sitten tämä Ultimate Audio, onkohan tämä nyt se sample playeri vai muuta, niin sehän saataisiin nyt tuonne muistiavaruuteen myöskin mäpättyä. Olen ottanut senkin pois. Tässä ainakin alkuun, niin en ole varma, mikä vaikuttaa toimivuuteen ja mikä ei, niin olen koettanut nyt pitää näitä pois päältä. Sitten tähän on jäänyt vähän tämmöinen hämäävä menu, että tässä voisi valita näiden Ultimate Modulin niin kuin nappien järjestyksen, mutta eihän tässä Ultimate 64 ole mitään nappeja, mitä painellaan, niin tämä on nyt vähän hämmentävä, että mitä tällä niin kuin oikein haetaan. Ehkä se on sen painalluksen pituuden mukaan, vaikea sanoa. Ja sitten täältä löytyy käyttöliittymävärityksiä, eli nämä värit, miltä tämä näyttää näitä asioita. Eipä mitään ihmeellistä. Kasettinauhuriasetukset, eli saadaan NTSn tai pallin asetukset. Ja sitten on tutut levyasema-asetukset, mulla on tämä 8-asema päällä. Ja nämä tuntuu nämä oletusasetukset toimiva. Sitten toinen levari, mitä yleensä ei kannata pitää päällä, koska tulee yhteensopivuusongelmia. Sillä vastaavat asetukset. Sitten verkkoasetukset. Ja täällä mä oon ottanut tuon DHCPn pois, eli automaattisen asetuksen haun, ja laittanut tänne käsin semmoiset asetukset, mitkä mulla kotiverkossa toimii. Ja nyt kannattaa jokaisen sitten laittaa sellaiseksi, kun omassa kotiverkossa onkin. Ja sitten on toiseen kertaan vielä User Interface Settings, missä on samat asetukset. Että mä nyt en tiedä, että onko tämä nyt joku vahinko vai mistä ihmeestä tässä on kysymys. Mutta kahteen kertaan täällä nyt kuitenkin tuo sama valikko löytyy. Eli kovasti on vielä tekemistä valmiiseen tuotteeseen. Ja katsotaan nyt näitä pelejä. Mä kirjoitin itselleni muistilistan. Muistelista, minkälaisia pelejä toimittiin Heron toimivuutta. Ja ei muuta kuin ladataanpa Hero. Ja Herossa kannattaa muistaa, että mulla näköjään onkin tässä vaan tämä viallinen versio. Ei ole, on täällä molemmat. Eli tämä Hero Plussa Gamebasissa niin perustuu moduulikräkkiin ja siinä on semmoinen ongelma, että se lukee joystickia väärin. Eli aina ei pommi putoa, kun yrität sen pudottaa ja pelaaminen muuttuu vaikeammaksi. Niin mä oon sen takia yleensä lahannut tämän crazy crackin tästä ja lyödään käyntiin ja ihmetellään. Mä niin kaipaan ID64, missä mulle on näille peleille versiot, mitkä lähtee heti käyntiin, mutta ID64 nyt ei vielä toiminut tässä Ultimate 64, niin ärsyttävää. Ja kokeillaan nyt pelata, miten lähtee. Mitään lagia en ainakaan huomaa, tämmöisen 40 plus reflekseillä huomaa tässä pelissä. Ja mulla on tässä nyt CRT-monitori ja HDMI-näyttö ja sit on vielä toi videokaappain samaan aikaan päällä, enkä mä huomaa muuta kuin tuossa videokaappaimen kuvassa läkiä. Mikä nyt on aika luonnollista, että se tulee, kun se on USBn perässä, niin se tulee hieman jäljessä. Oho, olinpa huolimatta. Mutta Hero tuntuisi toivovan ihan mallikkaasti ainakin. En tiedä, huomasitte, kun tuossa kun vaihtaa ruutua, niin tuolla välähtää sprite tuolla ruudulla. En ole aikaisemmin kiinnittänyt huomioon, että tekeekö oikea 64, niin vai onko se tämän
Ultimate 64 ominaisuus. Niin tässä on melkein paino nyrkkisääntö, että jos on seinä, niin sen kautta täytyy kulkea. Tai jos on joku vihollinen, niin sen kautta täytyy mennä. Että se on se ainoa toimiva reitti. Ja nyt tosiaan, jos teillä on kuulokkeet päässä, niin huomaatte, että vasen ja oikea kanava kuulostaa ihan aavistuksen erilaiselta. Tulee tämmöinen outo tilaefekti. Ja se johtuu siitä, että meillä on eri äänipiirit nyt näillä kanavilla. Ja tehdäänpäs vaikka tässä vaiheessa niin, että otetaan nuo scanlinet pois päältä tuolta, mitkä äsken laitettiin, niin pystytte vertailemaan tuota kuvan eroa. Eli nopea painallus tuolta virtanapista, F2 pääsee asetuksiin. Ja täältä Ultimate 64 asetukset ja scanlinet pois ja runstoppia, niin päästään takaisin peliin. Ja scanline katosi tuolta HDMIin perässä olevasta näytöstä. Mutta mä tiedän, Hero toimii ainakin todella mallikkaasti. Tota on kyllä älyttömän hyvä peli. Mä aina tykännyt tästä. Just tällaisesta hyvin kasuaalista, että voit lähteä pelaamaan täysin kylmiltään, vaikka tois vuosiin pelannut. Ja pelaaminen onnistuu niin kuin välittömästi ja kontrollit toimii. Ei tarvii arvailla, minkä takia kuoli. Yleensä se syy on täsmälleen itsessä, että kun ei vaan osannut pelata. Itse on tämmöisen pelityypin suuri fani, missä se pelaaminen onnistuu niin kuin laakista. Hienoja yksityiskohteita se pelissä, niin kuin noin lamput, kun huone pimenä ja sitten tuon pommin valossa tulee väriä. Ja no joo, pitäisiköhän tässä nyt jotain muutakin pelata kuin pelkkää Heroa. Tämä on vaan aina niin koukuttavaa, että tätä jää pelaamaan mielellään. Siinä meni viimeinen pommi, siitä voitaisiin olettaa, että kohta oltaisiin perillä. Ja noin, ei mitään. Katsotaanpa seuraavaa toivepeliä, mikä näköjään oli Impossible Mission. Ja tällä kertaa mä teinkin niin, että mä olen toi telnettiyhteys tässä mun PC:llä tänne koneeseen ja ladataankin tämä tuolta PC:n kautta. Ja kun saisi kirjoittaa oikein, niin se peli ehkä tuolta löytyisikin. Tai menisi oikeaan hakemistoon. Ja noin. Eli tuolta PC:n kautta saatiin etähallittua tätä Ultimatea. Sieltä pääsee tuohon samaan valikkoon, mistä pystyy sitten vaihtamaan levyjä ja käynnistelee ohjelmia ja muuta. Ja mä tykkään sitten erityisesti silloin, jos on joku peli, missä on monta levypuolta, niin se on aina vähän ärsyttää keskeyttää se peli tai keskeyttää musiikki tai muuta sen levyvaihdon ajaksi. Niin mä tykkään sitten kovasti, että sen pystyy tekemään tuolta internetin kautta PC:ltä, niin sen levyvaihtohomma. Aina haiskoreja. En tykkää trainereista. Onhan tässä mulla kanavat äänessä väärinpäin, koska nyt selvästi vasemmassa kanavassa oli 6581 eikä oikeassa. No, ihan sama. Ainakin peli latautui ja tuntui lähtevän toimii. Pelataan nyt hetki, niin nähdään, että toimiiko tää. Mä tätä koitin aikaisemmin päivällä ja mä sain tän kaatumaan ja
mä nyt en sitten tiedä, että liittyykö se noihin moduuliasetuksiin vai mihinkä. Että se nimenomaan se kaatuminen liittyy, kun mä vaihdoin toiseen hissikuiluun. Tuostakaan ei pääse. Täältä on sitten pakko päästä läpi, joo. Mutta kyllä tämä näyttäisi toimiva. Ja se on aina, kun kokeilee paljon jotain uutta laitetta, niin jossakin vaiheessa menee jo sekaisin, että mitä teki, että joku ei toiminut ja muuten. Eikä se tainnut olla edes tämä sama versio tästä pelistä, mutta nyt ainakin sanoisin, että Impossible Mission toimii ja on täysin pelattavissa. Äänet tulee niin kuin pitääkin ja grafiikat ei glitchaa ja en nyt tätä lähde läpi asti pelaamaan, että voisin luvata, että kyllä tämä nyt toimii, mutta ainakin tämän verran tämä toimii. Tuotahan on hyvä heittää kuolemat, niin sample-soittoon on hyvä lopettaa. Ja sitten oli Ultima Vitosta toivottu. Mä en ole ikinä itse edes ladannut Ultima Vitosta, mutta katsotaan. Ensinnäkin, että löytyykö sitä multa täältä. Ja kyllä mä nyt olettaisin, että Ultimat löytyy tuolta. Ja löytyykin. Siinä on monta diskettiä. Ja taas tuolta PC:ltä Telnetin kautta lykkäsin ton käyntiin. Ihan randisk imagen päällä. Tässä Ultimate 64 on virtaleidin joku toiminta. Eli se välillä sammuu ja välillä se syttyy ja välillä se vilkkuu. Ja mulla on sellainen teoria, että se liittyy tuon levyaseman toimintaan. Mutta en ole ihan varma. Nytkään ei pala mikään valo, mutta musta tuntuu, että tämä kone lataa, mutta sitten ei näe mistään. Ne laitetaan noin levariäänet päälle ja mä saan senkin täältä laitettua täältä PC:n kautta. Eli Ultimate-asetukset ja laitetaan vaikka toi vasen kanava drive alle. Saatetaan lähteekö levariäänet kuuluu sit oikeasta kanavasta. Joku raksutus alkoi kuulua vasemmalta. Tämä nyt on aika häiritsevästä, että lähtee musiikkia kuuluu, jos tulee vaan toisesta kajarista, mutta jos ja kun päästään peliin asti, niin laitetaan sitten takaisin äänet molempiin kanaviin, niin. Mutta tosiaan mistään ei nyt näe täältä Ultimatesta, että lataako tämä vai eikö tämä. Virtaledi on sammunut ja nyt virtaledi syttyi sitten yhtäkkiä. Että oliko se nyt sitten sen merkki, että se lataa? Ehkä. Nyt virtaledi sammui, kun lähti lataamaan. Itsekö tykkäsin enemmän, että se vähän vilkkusi tai vilahtelisi. Että tietäisi, että koneet tekee jotain sen sijaan, että onko se jumissa vai. Tämä on kyllä voimaannuttavia lataustaukoja. Ennen aikaan 80-luvulla latausaikana tuli tehtyä läksyjä. Mikään niitä nyt tuli tehtyä ollenkaan, mutta se aika tuli sitten käytettyä jonkun muun tekemiseen kuin sitä lataamista odotteli. Kyllä tuo levarivalo jollakin lailla tai virtavalo liittyy, että se aina välillä vilahtaa. Että siinä on ehkä vaan hieno säätö, että näkisi, että siellä jotain tapahtuu.
Ja tuo Telnetillä etäkäyttöhän toimii myöskin ihan hyvin tuossa Ultimate 2 Plus-modulissa ja itse asiassa vanhassa Ultimate 2:ssakin, jos laittaa siihen sen yhteensopivan USB-verkkokortin. Että se ei ollenkaan pelkästään tämän Ultimate 64 toiminto. Tämä on kyllä kova lataamaan ja hitaasti. No nyt tapahtuu jotain. Niin tässähän olikin Ultima Vitosessa, että musiikki on vaan Commodore 128. Nyt pitäisi laittaa Britannia-levy, mutta mikähän se nyt näistä sitten on? A, B, C, D vai I-hinnasta? Kokeillaan tuota B-levyä. Ei kelvannu. Kokeillaan C-levyä. C-levy oli Britannia-levy. Mä en ole vielä kokeillut, miten tämä toimii ulkoisella levarilla. Että onko nuo ajoitukset kunnossa tuossa ulkoisessa IEC-liittimessä. Vähän epäilen, että mahtaako vielä toimia, että onko ollut vielä Gideonilla aikaa testata edes. Mutta kyllä tämä ainakin näyttäisi, että tämä latautuu, niin... Kyllä se nyt peliin asti meni ja jotain tässä varmaan nyt pitäisi tehdä, liikkua jotenkin. Joystickillä näköjään pääsee maisemassa liikkuu. No, enpä mä tästä nyt mitään sen kummempaa osaa sanoa, kuin että kaipa tämä toimii. Sitten oli Bruce Lee toiveena. Ne ladataan se nyt vaikka sitten täältä Ultimate oikeasta menosta, eli painetaan virtanappia hätäseen ja katsotaan, mistä Bruce Lee löytyisi. PR voisi olla hyvä veikkaus. Bruce Lee. Sitten on vaan run ja näin. Voisin noi ääniasetukset laittaa takaisin. Tulee molemmista kanavista musiikkia. Bruce Lee on kyllä kova peli kanssa. Menee samaan kategoriaan Heron kanssa, mutta sitä on vaan aina yhtä mukava pelata. Itse asiassa tätä mä jo kokeilin tuossa aikaisemmin, että toimiiko tää ja... Kyllähän tää toimii. Että ei tuu useamman tunnin video, niin enpä pelaa kovin pitkälle. Itse asiassa en pelaa yhtään tämän pidemmällä. Sitten tuossa oli toivottu tollaista kuin Steel Ranger-peliä, niin mulla ei oo sitä. Se on vielä sen verran uusia. En oo ostanut, että mulla ei oo sitä. Ja en nyt lähtenyt etsiin kopio peliversioon mistään. Kaipa se jostain olisi löytynyt, kun olisi vähän aikaa kaivellut. Mutta se jää nyt kuitenkin kokeilematta. Ja sitten oli ilmeisesti vitsinäkin toivottu Snokia, koska se on mulla ollut tämmönen perivihollinen tää peli, niin ladataan vaikka se seuraavaksi. Snokiahan on maailman ärsyttävin peli. Ehkä yksi varmaan vaikeimmista peleistä, mitä mä tiedän. Tätä painaa vähän pidempään tätä nappia, niin se tekee resetin ja nyt sieltä pääsee basickiin. Ja täällä voi nyt ihan latailla näitä levyimakeita, katsoa hakemista, niin kuin muutenkin.
tai sitten peli voi vaan puutata täältä valikon kautta, niin käy vähän nopeammin. Nokiahan on semmoinen vähän semmoinen muistipeli, muisti- ja refleksipeli. Katsotaan kuka pitkälle menee tällä kertaa. Mä otan läpi joskus päässyt, mutta nyt viime aikoina ei ole tullut treenattua ja huomaa, että se vaikuttaa, että ei ole semmoinen peli, mikä menee joka peli kerralla läpi ja tämä on helvetin ruma ja nykii ja vaikka mitä. Mutta kannattaa kokeilla. Tässä on jotain semmoista, sanoisinko, että tämä on hyvin koukuttava peli. Ja monta kertaa, monta semmoista kohtaa, missä just kun luulee oppineensa jotain, niin peli kyllä näyttää keskisormeen todella lahjakkaasti. Oho, noin. Ei saa ottaa askelta taaksepäin. Eikä saa hypätä liian lyhyttä hyppyä. Pelottaa, että aika loppuu kesken, kun tuli tunaroitua tuossa. Mutta katsotaan, tässä on niin kuin pelin vaikein kohta tulossa eteen, missä mä varmaan useamman kuukauden olin jumissa tässä kohtaa. Ja tässä on vaan taikatemppu, että pitää hyppiä edestakaisin noin. Tuli lisäelämäkin jossain vaiheessa. Noin ja mokasin. Nyt on peli niin kuin melkein läpi. Tässä on vaan maailman vittuisemmat ajoitukset. Noin. Eli kun noista esteistä olisi päässyt eteenpäin, niin peli olisikin mennyt jo läpi. Pakkohan sinne on kirjoittaa nimensä haiskorelistalle. Totta kai tuossa kesken pelin, kun silmät vuotaa vettä, niin jos kirveilee niin pirusti, niin ei meinannut tulla mitään. Pannaan vaikka sen piikkiin, ei mennyt Nokia läpi tällä kertaa. No niin, ja sitten oli toi mennä Mayhemin Monsterland niminen peli, ja mä kokeilin sitten Gamebasen crackia, ja en saanut toimia, en tiedä miksen. Sitten mä katsoin, että siitä on olemassa myöskin Easy Flash-versio, niin demonstraan nyt, miten Easy Flashit toimii. Eli käynnistetään tuosta Mayhemin Monsterlandin Easy Flash-versio. Tämä on kyllä hieno peli. Että niin kuin ehkä teknisesti hienoin tasoloikka 64:lle ennen kuin Sam's Journey tänä vuonna ilmestyi, tai itse asiassa ilmestyi jo viime vuoden lopulla, mutta siinä asti kyllä kruunua piti tiukasti Mayhemin Monsterland ainakin mun mielestä. En ole ikinä pelannut läpi, mutta tämä on teknisesti erittäin hieno peli. Eikä tässä on tarkoituksena hyppiä noiden tiesten päälle ja sieltä sitä aina randomista tulee tähtiä, mitä tässä pelissä kerätään.
Ja yleensä mitä vaikeampi paikka on, niin sieltä se tähti löytyy sitten. Ja helpoista paikoista ei löydy. Siinäkin tuli jo mokattu. No. Semmonen peli. Tosiaan näitä tähtiä tässä on tarkoitus kerätä, ja sitten kun niitä tähtiä on tarpeeksi kerätty, niin täältä, siinä on checkpointti. Niin tältä huoneesta pääsee seuraavaan kenttään. Mutta tässäkin menisi nyt ihan kohtuuttomasti aikaa, jos mä rupeisin tätä pelaamaan sen pidemmälle. Mutta tällainen söpö pikkulohikärmepeli. Ja sitten tuli Space Harrier-peli. Ja ei mitään. Koitetaan, miten se lähtee. Mä oon tässä aivan paska tässä pelissä. Muistan tämän kolikkopelin kyllä nähneeni aikanaan 80-luvulla ja oli täysin myyty, mutta ei sitten oikein tämä Commodore 64 jaksa pyöritellä semmoista huliviliä. Eli tässä on tarkoitus väistellä näitä systeemeitä ja sitten ampua alieneitä, kun niitä tonne ilmestyy tänne ruutuun. Ja ne alienit ampuu takaisin ja näitä pitää sitten väistellä. Ja tää on itse asiassa, vaikka tää on aika kömpelön näköinen, niin tää on parempi peli kuin ehkä miltä tää näyttää. Noin. Ja kun törmäilee näihin esineisiin, niin sitten henki lähtee. Hassun näköinen juoksuanimaatio, jos menee maahan asti. Ja aina kun kentästä alkaa toi aika olemaan lopussa, niin päästään bossiin kentän lopussa. Tää nyt se bossi vielä, niin piti siihenkin nyt törmätä. Noin. Tuollainen todella naurettavan näköinen. Ehkä tääkin peli olisi kaivannut vähän graafikkoa, ellei sanoisi. Ja nyt aika muuttuu elämiksi, eli nyt elämät sitten vähenee, kun pelissä kuolee ja niin edespäin. Että tätä ei nyt kannata tämän pidemmällä. Tuntuu toimiva. Sitten oli toiveessa Forbidden Forest. Vilkaistaan sekin nyt. Onkin siinäkin kyllä aivan paska. Luulisin, että toimii ihan ok, on sen verran vanha peli, ettei käytä mitään kikkoja. Niin. Tämä on kyllä myös kaikessa kökköydessään todella tunnelmallinen peli.
jotenkin kuumottavia nämä. Hämähäkit. Perhana. Tää oli jotenkin piru hankala tää pörjäinen listiä. Mutta joo, sanottaisiko vaikka näin, että Forbidden Forest toimii aivan ok. Ja sitten oli Attack of the Phantom Karate Devils. Mä muistan muksuna, että sitä nauraskeltiin, että voi vittu, että on ruma peli. Ja kyllähän se edelleen sitä tänäkin päivänä on. Ja sitä mä en osaa pelata yhtään. Ei cheatata ja normaali peli. 83. Eni kiitos start. Ja 15 sekkaa aikaa antaa masterille turpiin. Ei niinku kontrolleista mitään hajua. Varmaan totakin voisi jotakin väistää. No, tämmönen peli. Näyttäisi toimiva. Turpiin tuli. Sain 3 pistettä. Aivan mahtavaa. Ja sitten Renegade. Mikälainen peli se edes on? Renegadeista tulee mieleen Target Renegade, onkohan se sen jatko-osa vai? Tässä huomaa tuossa oikean reunan borderissa, missä tuo scrolleri menee, niin se heittää pikselin verran tuossa, näyttää hassulta. Luultavasti joku bugi sekin tässä ultimatessa. Ukko juoksee, mutta ei tapahdu mitään turpaanlyöntiä mistään. Aha. Pääsin uununa paineleen tuolta numeroita. Nuoli 1 ja 2 tapahtuu jotain. No, näyttäisi toimivan, mutta en mä tätä kyllä osaa pelata. Mikä himmeen takia tässä ja näitä nuoroita, kun hakkaa enemmänkin, niin täältä löytyy turpaa vetoliikkeitä. Jotenkin tuntuu vähän hankalalta, että pitää näppäimistöä hakata samalla kun pelaa, mutta ehkä tämän kahdelle joystickille tai jotain. No, se siitä näyttäisi toimiva. Joo, aina tässä.
tämmöinen vehje. YouTubessa on vallan mainiosti videoita erilaisista demoista, että mitenkä tämä toimii tai ei toimi. Ja mä voisin tähän loppuun laittaa jonkun demon pyörin, jos joku haluaa nähdä. Laitetaan semmoinen, mikä taatusti kusee, eli Boost Designin Time Machine, mikä niin kuin 100-prosenttisesti keskittyy eri ajatuksien niin kuin kellon tarkkoihin ajatuksiin, että saadaan graffamoodeja ja spritejä ruudulle oikein, niin tämä on tämmöinen takuu varmaan epäonnistuja. Mutta ei mulla tässä mitään muuta, tämä oli ihan kiva tätä esitellä. Jos tulee kysyttävää, niin kysykää ihmeessä, niin mä voin tehdä lisää videoita tarvittaessa. Ja tätä mä tarkoitin, että mä en tykkää vaihtaa levypuolta, kun musiikit katkee ja fiilis menee. Niin mieluummin se yleensä tekee sitten tuolta PC-llä sen telenetin kautta. Mutta ei mitään. Katsotaan demo loppuun ja tehdään lisää videoita, kun aihetta löytyy.
We'll be right back.